Morjesta, mitä äijä? No moi, hei, oli ihan pakko soittaa. Me päätettiin taloyhtiön hallituksen kanssa hommaa uudet tolpat. Ai mitä? Mitkä tolpat? No kato, kun mä tuun himaan, niin mun auto latautuu yön aikana silleen, että mä saan 200 kilsaa lisää ajomatkaa. Meilläkin on täällä niitä tolppia, mutta täällä porukka käyttää niitä lähinnä lämmitykseen. Ai jaa, no meidän tolppia pystyy hallita e-parkingilla. Tää järjestelmä hoitaa käyttäjähallinnan ja laskuttaa asukkaita automaattisesti ja tismalleen käytön mukaan. No okei, on mullakin toi appi, mutta teille ei ihan varmaan ole yhtä hyvää kuormahallintaa kuin meillä. No aivan varmasti on. Meillä ei mitkään tehorajat ylity, vaikka olisi kuinka monta autoa latauksessa. Meillä osa tolpista tehtiin päivityssarjoilla vanhoista piharasioista. Drevitta Mika siitä. No jahas. Meillä on asennettiin 50 lisätolppaa ilman mitään lisäkaapelointeja. Ja vieressä kun kattelin, niin asentaminen on kyllä helppoa kuin mikä. Okei, no mut mun kämpän arvo nousi, kun tuli sähkölatausmahdollisuus. Mitä sä Mika veikkaat? Nousiko sun toimiston arvo kans? No, mun tolpassa on 2 pistokepaikkaa. No niin on mullakin.